olisi valaamista. Tuutteko te syömään? You boys look like a weird heavy metal band. Yes, we are band. Haluan sille meidän demo. Päästään jatkat vielä festariin. Tää? Lähtisikö joku päivän menon kanssa vaikka kahville? No kyllä mulla aina kahvit maistuu. Kätä se tyttö rauha! Tuossa noin rehuostokset jostain muualta. Kato, mä oon saanut pehmitellä tätä muijaa jo niin pitkään, että sinä et tuu pilaamaan sitä. Arvaa mitä? No? Turolla ja sen bändillä on keikka Norjassa. Koko kylä on ihan sekaisin. Hattua koulu. I am sorry we have no room for you in this year's festival. Ja heitä sen pamppu takas. Tämä on mennyt ihan päin helvettiä. Ihan samaa, minä ainakin lähden sinne Norjaan soittamaan. Ja vaikka onko sitä perkele arkussa. Mitä? Jynkkö. Kuoliko se taas? Mitä musaa te vajakit oikeastaan soitatte edes? Sinfonista, postapokalyptista, reindeer grinding, Christ abusing, extreme sotapakana, fennus, kandimetalli. Se olisi taas ysissä kolemmaisilla paskat housussa. Taas. Taas.